Täydennysrakentaminen virkistää ympäristöä ja kasvattaa taloyhtiön kassaa. Moi, mitäs teillä rakennetaan? Moi, kaupunki rakennuttaa meidän kerrostaloon lisärakennusta. Ai jaa, mistä te sellaista keksitte? Me todettiin taloyhtiössä, että tässä tontilla olisi hyvin tilaa rakentaa lisää. Otettiin yhteyttä kaupunkiin ja pohdittiin yhdessä ratkaisuja ja sitä vastaako meidän toiveet kaupungin tavoitteita. No oli varmaan monimutkainen prosessi. Ei ollenkaan. Kaupunki oli ideasta innoissa ja taloyhtiön kokouksessakin löydettiin yhteinen näkemys, miten edetään. Meillä oli myös hyvät yhteistyökumppanit. Tarkemman suunnittelun alettua tehtiin kaavamuutoshakemus yhdessä kaupungin kanssa. Toteuttamissopimuksessa saatiin päättää, myydäänkö rakennusoikeus kaupungille, yhteistyökumppanille vai toteutetaanko itse. Haluttiin jatkaa yhteistyötä kaupungin kanssa. Ja sittenkö alkoi rakentaminen? Ei, kun ensin piti vielä saada kaava voimaan. Ja tehdä lopulliset sopimukset ja hankkia rakennuslupa. Parasta oli, että suunnittelussa oltiin koko ajan mukana. Tuntuu, että ollaan tehty tämä yhteisvoimin. Samalla saatiin rahaa meidän talon korjauksiinkin. Ja ihan parasta oli, että tytär osti tuosta uudesta talosta asunnon ja päästää leikkimään lastenlasten lasten kanssa. Vautsi. Ja alueen imakokin varmasti kohenee. Olisikohan tämä mahdollista meidänkin taloyhtiössä? No, juttelepa naapureiden kanssa. Ja soittakaa kaupungille.